Sarveiskalvon luovutuksella voidaan pelastaa ihmisen näkökyky. Suomessa tehdään noin 250 sarveiskalvon siirtoa vuodessa. Tällä hetkellä sarveiskalvon siirtoa jonottaa noin 200 potilasta. Mahdollinen sarveiskalvon luovuttaja on kuoleva potilas, jonka ennuste on huono. Jokaisen kuolevan potilaan kohdalla tulisi miettiä sarveiskalvon luovutuksen mahdollisuutta. Lääkäri tai sairaanhoitaja keskustelee omaisten kanssa sarveiskalvon luovutuksesta ja tiedustelee potilaan sarveiskalvon luovutustahtoa. Potilaskertomukseen kirjataan potilaan tahto ja kuka tiedon on välittänyt. Otetaan yhteys silmäpankkiin ja potilaasta otetaan sisakverinäytteet. Kuolevan potilaan silmien hoitoon kuuluu puhdistaminen, kosteudesta huolehtiminen eri valmisteilla sekä tarvittaessa silmien pitäminen suljettuna. Näillä toimenpiteillä pyritään estämään silmien kuivuminen, tulehtuminen ja vaurioituminen. Kuolevalla potilaalla normaali kyynelnesteen erittyminen, silmien räpytysliike ja silmien sulkeminen voivat olla heikentyneet. Silmiä tulee hoitaa säännöllisesti jopa 2 tunnin välein tarpeen mukaan. Puhdista silmät säännöllisesti pehmeillä taitoksilla, jotka on kostutettu 0,9% keittosuolaliuoksella tai steriilillä vedellä. Pyyhi ulkokulmasta sisäkulmaan. Käytä lisäksi kostuttavia silmätippoja. Kun potilas kuolee, ilmoita siitä silmäpankkiin. Lääkäri kirjaa vainajan exitustietoihin merkinnän sarveiskalvon luovuttaja. Silmien peittämiseen tarvitaan 0,9% keittosuolaliuosta, harsotaitosta ja suojakalvoa tai ihoteippiä. Laita silmiin kostutustippoja. Sulje ne. Ja aseta luomien päälle 0,9% keittosuolaliuoksella kostutetut harsotaitokset. Tämän jälkeen laita silmien päälle ohut suojakalvo tai ihoteippiä. Aseta kaarimalja vainajan niskan alle ylösalaisin, jotta pään asento on mahdollisimman suora. Tämä helpottaa sarveiskalvon irrotusta vainajalta. Vainaja voi odottaa irrotusta kylmiössä. Sarveiskalvojen irrotus on tehtävä viimeistään 48 tunnin kuluessa kuolemasta. Irrotuksen tekee silmäpankin irrotustiimi. Thank you.